Sinä halusit mennä ja sehän on rikos, joten saat viettää tämän yön tyrmässä. Onko se mahdollista? Kun aurinko paistaa alhaalta katsottuna lehti on läpinäkyvä, siksi se sinut näkee. Ihanko totta? Katso itse, lennä lehden alle, niin näet minut. En minä sinua näe. Huijasit minua. Hans Christopher, missä olet? Missä oikein piileksit? Hän on kadonnut. Mitä teet siellä? Päästä se paksu pörisiä heti vapaaksi! Hans oli oikeassa, olisinpa uskonut. Olet hirveä! Hirviö vai? Minä olen sudenkorento Surri. Miksi menit syömään Hans Christopher Paran? Hän oli niin kiltti, antoi istua lehdelläänkin. Olet ihan hirvittävä otus. Älä naurata minua. Te mehiläiset tapatte kerran vuodessa kaikki koirasmehiläiset, kuhnurit. Aija, lopeta tuollainen puhe. Missässä oli liikaa mehiläisiä ennen parveilua ja se lämpeni liikaa. Räpytämme siipiämme saadaksemme ilman liikkumaan. Ajaa. Jos tulee liian kuuma, kennojen vaha sulaa ja munat sekä toukat kuolevat, ymmärsitkö? Ei näy ketään. Ehkä kukaan ei tällä ilmalla tule ulos. Voi ei, en uskalla katsoa. Jos onkin totta, että ihmiset ovat pahoja ja repivät meiltä siivet ja jalat. Hirveää. Hän repii todella